Nyt on sitten ensimmäinen henkilö pudonnut putouksesta pois ja se oli tämä Sika Vainola. Ja kyllä toisaalta kun rupeaa oikein tarkempaan ajatella, niin kyllä se oli oikein. Että nyt on katsojat ollut kyllä oikeassa. Että näin se on. Että tietysti tuo Martin Niemi nyt ei olisi kuullut kolme huonomman joukossa olla. Että se olisi kuullut Ymmi Hinajalla sen elämäntapavalmentaja ja Sika Vainolan kanssa putoamassa. Mutta kyllä sieltä ihan ensimmäisenä lähti oikein. Henkilöt, katsojat kyllä osasivat äänestää mun mielestä ihan niin kuin pitikin. Kiitos teille siitä.